Mainoksissa olleiden puheiden perusteella tämä on täydellinen paikka tytteleiden illalle. Jekku! Tervetuloa Jekkumaahan! Koko galaksin hassuimpaan paikkaan! Tämä on supervilliä! Tarvitset tosiaan minua tähän. Halusin vaan viettää leffaillan yksin. Hei! Ajatteletteko samaa? Meitsi tietää, mitä teikä miettii! Wow! Ette todellakaan voi miettiä, mitä meikä miettii! Ihan liian... Mennäänkö siis kotiin? Olet tosi mälsä. Ilmaisia kissanpentuja parkkipaikalla! Kissanpentuja! Noin, jono hävisi. Vau, olet oikein ilopilleri. No niinpä on! Haluan törmäileväisiin autoihin! Pojat sen tiesi, että minussa ei ole villiyttä. Tarvit vaan vähän opastusta. Päästä minut irti, niin voin auttaa. No niin varmaan. Me ei ikimaailmassa päästetä sinua tosta. Minä päästän! Mutta muista, mitä sanoin hajottamisesta. Joo, muistan. Selvä. Ja nyt hullutellaan. Tänne päin. Kohta heilahtaa häkki. Yritän nyt piristyä. Eka kerta, kun lensin talolla.